Hyvää päivää kaikkinne! Ja pyydän vaan kerta kaikkiaan anteeksi, jos mä joskus oon videon vaiheessa poistunut, niin se johtuu vaan sitten jonne vaan kiusaan koko ajan ja häirittää sen aina paukuttamisen koko ajan, niin siksi joutuu poistaa videon välillä ja että se johtuu vaan yksinkertaisuudessaan siitä ja että siitä tulee vaan pahaa mieltä, kun ne jonnet vaan koko ajan minua kiusaa siinä alipeukuttamisella ja näin, niin se vaan vähän harmittaa, että joutuu sen takia hyvän videon poistamaan ja näin. No, eikä tämä tästä iloksen vielä muutu ja että kyllä tämä tästä ajan kanssa menee ohi, että osaa unohtaa tuommoiset murheet mielestä ja näin, että eipä tässä tänne päivän oikeastaan muuttaa ja näihin kuviin ja tunnelmiin tähän.